365 syytä altistua uudelle alueelle! Tällä kertaa jatkamme teidän pelissä. Meillä on Tuopissa Vauhti Veikko. Nimestä huolimatta emme ole laittaneet amfetamiiniksi kutsuttua huumetta tänne lasiin, vaan kyseessä on tosiaan Terenpelin vehnäolut. Joo. Aika raikas. Ehkä tuonen hieman tuosta edellisestä videosta Vaagerista, se on hieman sitrusmainen tuoksu. Onko joku piristävämpi maku? Aika piirteä maku tässäkin. Vähän vaikka sä tuotko tämän sitruksen maku nyt sitten tuosta astioiden pesusta vai sitten tuosta oluista. Fairia. Mutta kyllä tuossa niin näytti ammattimaisista nuo tarjoajat ja näitä asiaa myös, että puhdistaa ainakin vievät puhdistukseen, niin usko, että tää on kyllä hygienian kohdalla. Niin. Mitäs tässä nyt sanois, vehnä olutta, aika tämmöstä hyvin suoritettu oloista. Ei hirveää ryhdikkyyttä löydy. Hienoiselle kesämiehelle varmasti ihan hyvä vaihtoehto. En sitten tiedä oikein siitä, että vähän tänne semmoisen perinteisen vehnäalueen ja sitten taas kesälaakerin välimaastoon menee, että ei oikein löydä paikkaansa mielestäni. Niin mä ehkä, vaikka vehnäalueesta pidänkin kovasti, antaisin tälle kuitenkin 2/5. Voi. Niin, huono sä nyt sitten oot. Pahus.